Sain tässä tutkittavaksi tämmösen suhteellisen pienen, jos vertaa vaikka mun käsiini, niin putkiradio, joka on merkiltään Kraets, vai pitääkö se sanoa Kratz, kun meikäläinen aina mielellään lausuu näin, niin kuin suomalaiset yleensä niin kuin kirjoitetaan, niin kun ei ole sitä kielimiehen päätä niin kauheasti, niin mikä Comtesco tää on tossa. Täällä on paljon putkia, kun täällä on, näkyy lukevan, että 7 röhren ja 6/10 kraise. Tää pitäisi kuulemma vähän tutkia ja korjata, että onko täällä jotain hämminkiä. Niin otetaan siellä sitten takakansi auki, niin kuin aina kuuluu hyviin tapoihin. Ja katsotaan miltä se näyttää, että kuinka paljon tätä on ahdettu. Jaahas, se on tehty ihan piirilevylle ja putketkin on ihan vinossa. Vai niin? Tää onkin semmonen mielenkiintoisempi juttu, että ai vai voi. Päätepuski hemppuu vain ihan velttona täällä. Se on joku sulakepatentti tossa ihan selkeesti. Tää voi ollakin vähän hankalampi, kun tää on näin ahdetun olonen. Olonen tämä värkki ja tähän on jälkeenpäin laitettu verkkojohtokuvassa on laitettu sinne oikein. Ei mitään vedonpoistoa täälläkään. Kyllä voi herranen aika sentään. Kyllä nämä on ihmeellisiä. Ihmeellisiä nämä ihmisten viritykset kyllä. Onko täällä joku potikan perässä oleva kytkinkin vielä? Niinpä olikin. MV:llä kuuluu jotain purinaa. Niin ottaa tuo mun loistelamppuni. Tuolla on sellainen. Säätyvä kela. Joka säätyy täältä Vefonupista. Joo, siellä sydän menee sisään ja ulos. Niin kuin vanha kunnon sisään ulos temppu kallopeli appelsiinissa. Tässä nyt sitten yritetään katsella, miten tää testeri näistä sanoo. Niin, että kun mä mietin just, kuinka tätä pääsee kattoon, kun toi pohjalevykin on naulattu kiinni, mutta tää pirulainen taitaa liukua tästä ulos, kun nää ottaa pois nää liuskat. Olisiko tää nyt näin helppoa? Kai siellä varmaan joku johto käy liian lyhkäiseksi. Tätä täältä tulee, en tiedä kuinka pitkälle sitten tulee. Vähän mistä ottaa kiinni. Kuinka pitkälle tässä on varaa tulla. Pitääkö ottaa kantavaa nyt kylmän rauhallisesti irti? Noin. Se ainakin toimi, mutta se oli väärässä asennossa. Nyt saatiin tää täältä kokonaan ulos. Tästä täällä oikein on sitten osia niin, että voiko sitä laskee tuohon.
Ehkäpä. Kyllä täällä ihan kamalan kuntoisia konkkia on. Ainakin yksi kappale. Tossa kun katsoo. En minä tiedä minkä näköisiä näiden pitäisi olla, mutta tässä esimerkiksi kun tätä katsoo, niin kyllä tää aika ihmeellisen näköinen on. Täällä on tällaisia helvetin palaneita vastuksia. Tuossa on ainakin yksi vastus, mikä on kuumentunut kyllä kohtalaisen runsaasti. Mielenkiintoa herättävä niin sanotusti jollakin, jolla on mielenkiintoa palaneisiin komponentteihin. Mitä nuo lyytitkin sitten tuossa piirilevyllä lienee missä kunnossa nämä vieressä olevat. En tiedä näkyykö se siinä videolla, mutta tuolla on tuo vanha Selenikin vielä tuolla alla. Siellä en tiedä, että mistä lähtisi oikein tätä hommaa niin kuin purkamaan, kun joka paljon näitä virityksiä. Piirilevyä ei saa kyllä täältä irti ennen kuin juottaa täältä. Täällä on tällaisia juotoskorvakkeita, mikä tulee osa tästä kytkinsatsista, niin täällä on näitä niin, että täältä pitäisi ottaa aika monta. Että sanoisin vähän 10 tai vähän reilu irti täältä sangen hankalasta paikasta tuolta, että kuva sinne kolvi sitten mahtuukin. Minusta ei toi ainakaan, kun vaikka täällä on tota tilaa kyllä juotella näillä kohdilla, mutta tuolla on noita komponentteja, mitä pitää vaihtaa, niin ne on onnistuttu sijoittaa semmoiseen paikkaan, että ei oikein kauhean helposti kyllä onnistu, koska siellä tulee jo peltikin vastaan tuolla tuon sassiksen pohja, että tässähän on niinku, nyt kun täällä jos lähtee käänteleen taas välillä, niin tähän kun on vaihdettu tämä kilo-ohmin vastus, tämmöinen vitroomin tehovastus tuohon laitettu, mikä siinä sitä alun perin on ollutkin, niin tilalle, niin tähän on käytetty tätä vanhaa telkkarikorjaajien käyttämiä kaikkia näitä vippaskonsteja, mitä ne monta kertaa teki, että ei niinku tehty asiallisia korjauksia, vaan että äkkiä käsistä pois, niin katkaistu johdot vaan tältä komponenttipuolta ja siihen pantu tuo vastus. Ja tietysti samalla tekniikalla näitä pystyisi tästä vaihtamaan jossain määrin näitä komponentteja. Sitten se nyt mittailee näitä vähän näitä komponenttiarvoja, se mitä tästä piirilevyltä suoraan, niin tuossa näyttää olevan tuo yksi lyytti. Ainakin vielä lyytti on sentään, että jos katsotaan tuota osasijoittelukuvaa, katsotaanko sitä nyt oikein päin tässä, niin se on 5 mikroa, pitäisi olla, se näyttää 6.2. Se on varmaan ihan kohdallaan noin suurin piirtein, mutta tämä näytti jo vähän päästä karanneelta. Tämä on tämän pääteputken katodivastuksen vieressä oleva lyytti, jonka plussapäästä vähän näyttäisi karanneen, niin mitäs täältä löydetään? Tämä näyttäisi 602 nanofaradia ja 603 ja täällä on täällä pitäisi olla 50 mikronen tossa, että se on tuon poikkimeneen katodivastuksen rinnalla. Kuinka tässä mahtaa ollut käynyt, kun tässä on nyt tämä EL86, että jollain on kokemusta näistä enemmän, niin varmaan tietää sanoa, mutta se nyt on kuitenkin pienemmälle jännitteelle isommalle virralle tuo anodi puoli mitoitettu. Ja jos tämä suoraan on heitetty tähän EL84 tilalle, että kuinka siinä nyt sitten käytännössä käy, että onko se sitten aiheuttanut näitä ongelmia tähän vai onko ne aiheutunut aikaisemmin. Pistelin poikki tuosta tuon lyyti äsken jo ja se on nyt tossa sitten tämä 50 mikronen ja tehdään tuolle katodivastukselle sitten sama temppu, että täällähän on tällaiset eristehelmet niin kuin vanhan ajan näissä lämmitysvastuksissa oli. Tuosta nyt voi tietysti katsoa, että onko tässä vielä jotain jäljellä, mutta kyllä tämä nyt kovin hyvältä näytä kyllä tämä mun mielestäni tämä vastus. Että. Siinä se on nyt lyytti juotettuna.
pinnalle. Tässä on aina se vaara, kun nämä johdonpätkät lähtee kävelemään, että saako se juotoksen tuolla alapuolella sitten jäämään kunnolliseksi, kun tehdään tämmöisiä virityksiä. Mutta tämähän nyt tietysti menettelee koekäytön aikana ainakin huonolla tuurilla lopullisessa korjauksessa. Tuohon sitten pitäisi laittaa tämä tämmöinen yksi. Laittaisiko tämän pitkien lankojen perään vai lyhkästen?